Niin, tästä sitten huomenta. Se olisi sitten jo... Toi... Torstai ja viikonloppua pukkaamassa. Mulla alkaa viikonloppu tässä ja... Tän päivä vielä nähdään enää hommia ja alkaa sitten viikonloppu tossa ja... Mitäs viikonloppua muuten mulla tossa? Eli kattokaas viikonloppu tulossa. Tossa mennään viikonloppu tulossa, sit on vapaa päivä. Viikonloppu tulee tossa. Sitten on vapaa päivä, sitten on toi tiistai. Sit siirrytään tänne heinäkuulle. Sitten on keskiviikko ja torstaista perjantaina on vapaata. Ja siinä mulla alkaa loma tossa perjantaina. Heinäkuun 3. päivä alkaa loma. Se on vapaa päivä, niin se alkaa virallisesti tossa. Tossa, mutta se on merkitty tuohon perjantaina, kun se on vapaa päivä. Tiistai, keskiviikko ja torstai mun ensi viikon tilanne sitten. Joo, ei muuta kuin metsi aloittaa tämän päivänä hyvää torstaita kaikille ja ei muuta kuin katsellaan, se on enää muutama päivä, niin kesäkuu on ohi. 1, 2, 3, 5 päivää enää kuin viikko, tasan viikko, arkipäivä 1, 2, 3, 4, 5 arkipäivää olisi niin kuin suurin piirtein noin. Maanantaista perjantaihin niin olisi sitten kesä ohi. No, sanotaan, että tässä oli näin 5 päivää, niin kesä on ohi, kesäkuukausi. Ei muuta kuin pitäkää hommat kasassa ja jatkakaa niin kuin sitä loman nauttimista. Onko loma ollut tähän asti 5/5 vai 0/5 näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.